Mitä sä täällä teet? Mä halusin lentää. Miks et sä sit lennä? Mua pelottaa. Mikä sua pelottaa? Etten mä osaa. Et osaa? Miks et muka osaa? Meidän pihan Timo sanoi, etten mä osaa. Ettei musta koskaan oo siihen. Timo ei itse osaa lentää. Se pelkää. Koska se tietää, että sä osaat. Kerran, ei edes kauaa sitten, eräs mies löysi kotkan munan ja pani sen kanalassa kananpesään. Se muna kuoriutui ja kotka eli kanojen seassa luullen olevansa yksi heistä. Se nokki jyviä maasta ja teki pieniä lentopyrähdyksiä. Se otti mallia muista ja eli sen mukaan. Ja niin siitä kotkasta tuli vanha. Eräänä päivänä vanha kotka katsoi taivaalle ja näki siellä ylväänä liitävän toisen kotkan. Mikä tuo on, hän kysyi kanalta. Se on kotka, lintujen kuningas. Se kuuluu taivaalle, me maahan. Vanha kotka haaveili olevansa tuo taivaalla liitävä lajitoverinsa, mutta lopulta kuoli kanana, koska luuli olevansa kana. Mut miksei se kotka vaan lähtenyt lentoon? Koska se luuli, ettei se osaa lentää. Älä usko, mitä Timo susta sanoo. Ei se tunne sua, eikä se tiedä, mihin sä pystyt. Ehkä sitä pelottaa, mitä tapahtuu, kun sä levität sun siivet. Koska sen omat siivet ei kanna. Pidä mielessä se, mitä haluat. Älä sitä, mitä pelkäät. Sä pystyt mihin vaan.